Menen nyt saatana. Tutkitaan tää vielä. Jos täällä olisi jotain aarteita. Vittu täällä mitään. Tais vaan lähteä sinne huoneistolle päin. Okei. Okay. Me haluamme jostain toisesta päädystä kuin tästä sitten. Mitäs täällä on? Jaa, kola. Nousit tohon kolan messiin. Missä sä oot siellä? No niin, lähdetään täältä päädystä nyt menee. Sä saat kyllä juosta täällä, kun mä oon muusta vittu missä vitussa nää satana asunut. Noni. Noni, mene. Vittu, me kuollaan. Mihin sä nyt... Oh, vittu, toi sun äijä teleportailee. Okay. Mä yritin mennä sitä portit. Missä sä meet? Täällä on kahden vittu takanas. No, mene nyt johonkin, saatana. Mihin me nyt ollaan menossa? Tää lakaa ihan vitusti. Mulla on punainen ketju. Mulla on keltainen. Mihin vittuun sä juokset? Voin kysyä samaa. Ah, sä menet tossa nyt taas. Ei vittu, nyt pukaa tosi pahasti. Joo, niin toi... kick it off the game. Pingili on iso. Joo, mulla oli sama. Oo, oh, kohta back. Noni. Ja back. Vitun vamma. Tiedänkö mitä toi kello tarkoittaa? Ei. Sä et, mä joudun ampuun sua. Mä ammun sut. Et vittu ammu. Noni, hei joku kuoli. Pitäisikö juosta nyt sinne vitun huoneistolla? Okei. Okay. Vittu, se on kuitenkin äijä. Juostaan suoraan sen syliin. jättäisikö ase fullille vai? Mä yhtään burstilla. Mulla on jo burstia. Mulla on full tai semi. No pidä me omen fullin. No niin, nyt on satana rottia tulee kimppu. Lataan koko saatana, paska. Paskan sun selkää. Vittu rotta nyt mennyt. Ja niin toi muffinsi. Niin. Mua ei naurata. Tuossa meni äijä, tuossa ryömi äijä. Missä? Tässä saatana. Ihan nurkan takana. Se on mun perässä, vittu ammussa. Äkkiä piilo. Tänne. Vittu. Eiku, mihin vittu me mennään? Ammutaan ne zombit, mitä tulee perässä. Okei, käänny ympäri. Mennään luuttaa se. Mennään äkkiä. Tuossa ryömiä ja tuossa ryömiä. Mihin se meni? Mihin nää katos tästä vittu? Tää mä se tapettiin vittu. Joo, mä sain murhankin siinä. Mitä vittua? Hirveä molemmat. Tässä mä näin se. Eiku vittu, olikohan se sun reppu? Se oli saatana sun reppus. Niin. Voi vittu, se näytti ihan saatana kuulilta. Jep, tuu, lähetään. Voi vittu. Mäkin pääsin vielä mosauttaan sitä kerran. Ei vittu, joku ampuu. Suoraan yläkertaan. Pitää tutkia tää yläkerta, ettei täällä oo ketään. Pystykö näitä ikkunoita läpi ampuun täältä ylhäältä? En tiiä. Oho, tuli faksi. Lootiksä nyt? Mä oon täällä yhdessä huoneessa tässä. Täällä missä on vesipulla. Mä katsoin, jos tossa olisi vettä. Ei vittu, se on tyhjä. Sä on vitu, sä täällä äsken ammutti. Missä huoneessa on? No, tää. Ja se on sun jalo. Ei mulla on jalko. Vittu, mä saan sitä tapon sitä äijästä, perkele. Mäkin vähän latasin siihen. Sen. Mä ammustan burstilla vähän. Latasitko sä? Latasin. Käveleks sä nyt? Kävele. Nyt en kävele. No mä kyllä annan saappusia. Mä yritän näistä ikkunasta vähän kurkkiä. No mä pidän vahtia.
Mahtokohan sitäkin jää vituttaa ryömi vaan, niin me ammuttiin. Siis me ollaan niin yllättävän hyvin pystytty hengissä. Niin olla. Tosta kun nyt joku tuli, se olisi pari purtilaukausta taisi olla siinä. Mä liiku. No. Sekin on heti, että heti kun tänne ylös on päässyt, niin kuin NS-turvaan, niin... Nyt tulee. Mä en tiedä mistä ammutaan, mutta jostain tässä ihan vielä. Niin ammuta. Katotte näin. Katotte, et sä näy missään. Tuu tänne rappusilla, missä mä oon. Joo. Vaikka nyt täällä oven karmissa. Tuut siihen... Toivottavasti siinä ei ole ikkunaa lähellä. Okei. Taas tää on tämmönen kuumotuskohta, niin kuin oli siellä koululla. Näetkö sä mitään siitä? Näen mä jotenkuten. Onko sun takana ikkuna? Kurkkaa se vielä. Oo, mutta ei sitä varmaan hirveän hyvin näe. Ei vitulakaan, ei uskalla. Kyttää vähän aikaa, mä katon täältä. Onks täällä ketään? Pitäisikö huutaa mikkiä jotain? Vois, Vena. Oho. Nyt kaverillista. Öröllä sääkin jotain. Ui. Ne ampuu jossain niinku täällä. Älä kylä sinne, niinku tuo jossain hotellin suunnalla. Mä käyn heittämään pienen rundin. Kato, ettei nyt kukaan vittu tuu sieltä rappusilta. Jep. Mitä vittua, tuoko se ryömii? Tuossa on patsalla ryömii vissiin ukko. Pena. Varo. Vittu mä, joo, tuolla on äijä. Ryömii tuolla noin. Nääkkö? Nää. Ammunko? Pystyyköhän tästä ampuu? No kokeile. Mulla on 2 murhaa. Saiko sä murhan siitä? Sai. Mä sain sen. Mulla on 2 murhaa. Mä oon kumminkin varmista. Okei. Mieti vittu se paska kuoli. Pitäskö mä lähtee nopeasti sinne luuttiin, sä lähtee vittu. Pitäskö kumpi menee? Kumpi on rohkea? Mä voin mennä. Jää sä tohon ikkunan kyttää. Toivottavasti kukaan ei tuu selästä. Jos en mä tuu takasi. Ja elävänä back. Siä ei vittu, mulla on kyllä parempi ase. Kuinka pitkälle sä näet sitä? Mä voin yrittää ampua zombeakin täältä. Ei vittu, ammut sä. Ammu. Yksi zombi kuollu. Vartija on nyt rappusia vähän aikaa. Mä oon alhaalla jo. Mä juoksen. Mä juoksen vittu. Noni, kato. Ei vittu, ammuiks sä tää? Ammun. Juoksen vaan. Ja on zombi sun tykönä. Saaks sä sitä? Se lähti mun tykö ilmeisesti. AKM, ei mulle mitään epipeniä, makaromia, morfiini, penkillereitä. Tälläkin on kompassi, voi vittu sitä varmaan vitutta. Kartta. Ota siitä itelläs. Kello. Mä otan uuden rep. Täällä on AKM. Tänne tuli ukko! Mä tuun. Tuli kirveen kanssa. Mä tapoin sen. Utsilla pää. Se ruumis tippui johonkin. Mut siis se oli ihan aloittelijaukko. Joo. Tuuks sä nyt sisällä? Joo, mä oon siis... Varrappusissa. Sitten vastassa. Joo, mä oon täällä alhaalla, mutta täällä on... Oon tässä. Vittu, juoksiks tossa zombi vai äijä? Äijä, ei ku zombi. Missä sä nyt oot? Mä oon täällä alhaalla.
Mä tuun nyt rappusiin. Mä kyttään tässä rappusilla, täällä säikähdä mua. Ei vittu, täällä on zombie! Mä tuun nopeesti, oi vittu, se löi mua! Mä vuodan. Joo, mene ylös vaan. Pääsäkö sä liikkuu? Vittu! Noni. Mä pannakin. Joo, vittu, se tuli tähän näin, saatana. Pitää ladata äkkiä. Kato mun reppua, eiks ihan vitun ruma? Oho. Oliks tässä... Älä vittu, oliks täällä huoneistossa mitään muuta sitten? Tai muita huoneistoja missään? On tässä varmaankin. Ne pitäis varmaan lähteä sinne päin, on kumminkin tänne tulossa. Niin on. Joten, ota sä ohjaukset ja lähet. Mä katon vaan, mitä täällä on vielä. Joo. Oota. Hitaasti. Minä tuolta takaa sitten. No. Mä menen vaikka aiko. Joo. Onks sulla autolla toi, tai fullilla toi tulitus? Oh. No, mä oon pihalla. Täältä pääsee heti sitten liikkuu. Tu. Ok. Ei vittu, toi on liian aukea. Takas. Niin no. Tuossa on toi hotellinkin piha heti vittu selän takana. Niin no. Mietin, pääseekö täältä. Vittu, mua kuumattaa hässä. Ei vittu, tässä on 2 zombia. Takasi. Ei, tule. Aa, ne lähti perään vissi. Joo. Tässä on huoneisto ja mennään sinne. No, mä yritän pysyä perässä. Nopeesti vaan yläkertaan ja katsotaan sit siellä. Aa, joo. Toinen vahti ja... Mä voin vahtia ne pengossa. Parhaani mukaan yritän vahtia. Pandake soda. Täälläkin on kompassi. Pitäisikö ne tappaa ne zombit äänettömästi kirveellä? Ammutaan vaan. Jos näistä tulee tänne ylös asti. Täällä on... shotguni. Makarovia. Hei. Mitä sitä jääkiekon ryömi tuolla? Joo, siis siellä patsaalla vai? Niin. Jep. Hyvä, että vittu mä bongasin sen. Piti kiikarella vielä varmistaa. Ja onneksi nyt tulee zombi ylös. Joo. Ai saatana, mikä leissi. Onko siellä ruoka? Hyvin, ei oo. Sitä pitäis löytyä. Tuleeko sieltä zombeja vielä alhaalta? Yks, ainakin tää. Ammuksää? Joo. Soodakäni. No, sopivasti mä juon sen tyhjäksi. Soodakännit. Juoksikohan tuo pihalla äsken, joku on kyllä ihan varma. Kummalla puolella? Täällä puolella, missä mä oon. Me ollaan vähän niinku most wanted tällä hetkellä. Varmaankin. Me ollaan nyt niitä vittumaisia. Älä. Eikä tänne yläkertaan tuu enempää zombeja. Liiku nyt vittu niistä ovista. Niin monta kertaa ottanut kyrpää perseeseen täällä, että... Älä. Nyt on vähän niinku meidän vuoro. Jaha. Mitäs siellä on? Zombi! Vittu, kun saatana, kun nää charkeja kuolee vasta sen jälkeen. Jep, kun ampuus, riittää, kun jos sä osut sitä kerran päähän, sitä kertaa pienen charkeen, mutta ei se kyllä lyö sen jälkeen enää. Ainakaan mulla on käynyt sillä. Tää mennään ainakin ihan paniikki, vittu reiskin vaan niin vitusta. Mennään alas. Mennään hetki, oota. Missähän tässä on seuraava spotti? Ootas, mä tapan tuon zombi. Mistä? En saa ammuttaa, se tulee siitä rappusten alta. Tossa.
Ja missä sä oot? Mä menin siihen viereiseen huoneeseen. Nyt äkkiä nyt menee täältä. Tässäkin on pieni stashi. Makarovia, steelboltti äkkiä. Katsekaa vielä. Okei. Makarovi, Pepsi. Joo. Jees. Missä sä nyt meet? Takanas. Mihin vittuun sä lähit? Mä oon rappusilla. Tää visi hukasta. Ah, no niin. Siinä, Vena. Joo. Missä sä nyt oot? Mä oon tässä rappusissa. Tää on snadisti pätki. Mihin me nyt mennään? Ei vitti ainakaan suoraan. Kiertään takaa sinne. Kiertään niinku tätä torjaa nyt ympäri. Niinku täältä takakautta. No, mä säältä. Double tap sitten. No, siitä lähti eka. Täälläkin voi vaan torilla edellä. Joo. Miks täälläkin pitäis olla joku? Mä en tiiä. Onks täällä ei vittu umpikuja täällä? No, tuu pois sieltä äkkiä. Tule nyt. Noin. Tääkin umpikuja. Mihinkään vittuun sä juoksit siellä? Täältä pääsee aali. Mihinkään vittuun mennyt juosta? Johonkin semmoinen, tää on ihan vitun aukee, missä me ollaan. Tuolla on avonainen ovi. Missä? Tässä näin. No, nopee. Ylös vaan. Ja kyllä vitusti kamaa. Oh. Mä kurkkaan nää mitä tähän rappusten päässä on. Ei vittu tänne tuli jäi! Oi vittu se ampui mut! Tuli rappusia ylös kuolin. Tai no en kuollu ihan. Se on siellä, mä oon siellä rappusten yläpäässä. Äkkiä se on haulikon kaasia. Saiks sä se? Ei vittu! Oi vittu! Saiks sä se? Kuoliks sä? Joo, se on nyt siellä huoneessa sama. Mä huoda. Joo, niin minäkin. Mä makaan maassa, vittu. Mulla on ruumuurtu. Sama. Mä ehkä pysyn. Mennäänkö sulla se tiimalasi? Ei. Siis onko sä hengissä vielä? Oon, mä paikkaan itteeni. Mäkin pystyn ehkä ihan just. No niin. Nopeesti painkillersei, morfiinii. Siinä se äijä juoksi ohi musta. Joo. Ei vittu. Se näki, että mä mun herän hengissä. Pystytkö sä paikkaan itteäs? Mä oon paikannut itteni. Sama. Älä liiku, makaa siinä huoneessa, missä ikinä ookin. On yläkerrassa. Mäkin oon. Täällä on vittu zombi, ammuks mä sen? En minä tiiä. Mä ammun sen, tuu sit ylös. Mä oon ylhäällä koko ajan. Joo. Pysy vaan paikoilla, älä liiku mihin. Mä oon ylhäällä. Älä liiku siin mihinkä, mä makaan huoneessa. Elikkä jos tuut vastaan, niin mä ammun sitä. Älä liiku mihinkä, pysy huoneessa. Joo. Älä liiku käytävillä. Oot mä liiku vähän. Mä menen pöydän taakse pihin. Mä en tästä liiku vittu mihinkä. Paljon sulla on verta? 3400. Onks sä siinä missä huoneessa? Liikuiks sä äsken? Joo, liikui. Missä huoneessa oot? Mä oon täällä... En mä oikein osaa sanoa. Täällä... Mä tuun nyt, älä ammu. Joo. Heti tässä vasemmalla. Anna sulle verta. Joo, tässä mä yritän suojella mahdollisimman hyvin. Onks sä luut murtunut? Jotain tosta pientä mä pystyn. Mä paikkaan itteni nostaa omista vehkeistä. Onks sulla noni? Onks sulla verta? Oh. Anna mulle. Mennään hetki. No suoja. Mä muin varmaan vittu lippaan silleen niinku... Varmaan kaikki ohi. Vittu meni ihan paniikkiin, saatana. Sit se pamatti mua kerran haulikolla. Sepä se. Mä jotenkin kaaduin jännästi tän seinän läpi, saatana, kun mä
kuolin, niin mä kaadun niinku... Tuliko höpö? Tuli. Suojaavia, suojaavia. Mä vedän nyt vähän mömmöjä. Painkillereitä. Onks mulla morfiinia nyt jossain? Oo. Olikohan toisen pointti, että se jättää meidät henkiin? Se ei kumminkaan viimeistellyt eikä mitään. Mä otan tosta bandakeen suojaavia. Otan nyt ne bandaket vaan kiinni. Noin. Sehän on saanut meiltä ihan vitsiä ammuttiin taas. Tarviiks sun tehdä jotain? Mennään. Älä nyt vittu lähde mihinkään. Joku käveli mun mielestä tossa äsken. Mihin me ollaan siinä menossa? Toinen suojaa rappusia ja toinen kattoo ikkunasta vähän mihin se saattoi mennä. Okei, mä menen tehdä nyt tällään. Mä menen ensin nyt. Älä liiku sää yhtään mihinkään. Mä tutkin nää huoneet eka läpi, että... Varat zombeesi. Joo, tää lakaa tää vitun paska taas. Tää siis grafiikka bukaa. Okei, se ei oo täällä huoneesta. Älä liiku se vielä. Se saatana seuras meitä tai jotain. Se näki, että me tullaan tänne. Joo. Tai sit se saat tulla ite jo täällä. Sekin. Mut kun se tuli mua rappuun, sit... Noni, nyt voit mennä tutkiin. Mä oon tässä kuhannettu tähän mun mestoille. Mistä mä suojat. Kato ne muut paikat mieluummin. Onneks on noita vitun verisäkkejä. Voi perse. Vittu, mä oltais oltu kusassa. Niin oltais. Siä paukutellaan jossa. Niin paukutellaan. Vaikea vaan... Kuulostaa, että ammutaan siellä, siellä suunnassa, missä me oltiin äsken. Vitun grafiikkabuki, saatana. Täällä on täysinäinen vesipullo. Joo. No. Zombi tulee. Voi vittu. Ammu se. Se lähti takaisin alas. Parempi näin. Kukaan edes tiedä, että me ollaan täällä. Voi morjes. Voi vittu. Hyvä sä vittu kävi. Älä. Mä en oikein tiedä, mitä meidän pitäisi nyt tehdä, että ei oo verta. Lääkkeet on vähän lopussa. Sofkaa pitäisi saada. Pitäisikö nyt lähteä täältä vähäksi aikaa? Ottaa vähän päkkiä ja käydä ehkä teltoilla hakee vähän lääkkeitä ja verta ja lähtee metsästään ruokaa. Mistähän me saadaan ruokaa? Eikö siellä ne oo missään, mitä sä tongit? Ei. Mietin, että pistäis eläimen kylmäksi, jos tulee. Niin jos tulee. Se on aina se iso jos. Niin. Mä liikun. Joo. Sekin nyt, kun me jäätiin noin hyvin kiinni, tota niin, niin sekin onnistuminen sitten, jos me täältä lähetään. Niin. Onks sä nyt missä? Sä pyörit siellä. Mä oon tässä näin. Kävelen. Kyllä sä rappusia hetki. Mä katon täältä. Heatbackii. Eihän sulle tullu yhtään murhaa lisää. Monta mulla oli alun perin? 4, joo. Ei. Eikä se ei kuollu, se ei. Siis mä kerkäsin just havahtua, että ei vittu, siellä tulee äijä. Oli just ampumassa, niin ei vittu, en kerännyt. Lähetän kans pienä rundi. Joo. Se on se täysinäinen vesipullo, niin vaihda. Jos sulla ei oo. Joo. Vittu, juokseeks tuo joku? Ei. Tää on ihan vitun kuumattava. Vittu meillä... Oota. Tuossa on painkiller se. Vittu meillä kävi pieni munkki. Onks sulla särkylääkkeitä? Enää mä heitän maihin ja kurkkaillaan mitä mulla on. Panda G4. 2 tollasta tota ihme epipenniä. 2 painkilleriä. Heitä epipennit vittu. Tai säästä yksi, mutta älä kohtauta.
epipenni, sitten on morfiini ja... Monta morfiini sulla? Monta mulla oli yksi. Painkilleri ja morfiini on niinku lähestulkoon tärkein tommosissa tilanteissa. Niin no. Niitä tarvis olla molemmilla. Jep. Joku juoksee tai jotain. Niin no. On varovainen. Täällä! Kuolitko? Saiks sä sen? Mä en tiiä. En mä ainakaan murhaa vielä saanut. Onks sä missä? Se on vielä hengissä, mut se on tajuta. Eipä oo ainakaan enää hengissä. Panda käy itses. Toi on se sama äijä. Niin on. Okei, nyt se kuoli. Tapat toi. Joo. Niin on, sama äijä, kun se on toi sama asekki. Jep. Vittu, verta on 7600. Toivottavasti tuolla on verta. Mulla on luu murtunut taas, voi vittu. Pystytkö antaa mulle morfiini? Joo, no jos saa sitä. Täällä on ruokaa. Täällä on... Täällä on ihan vitusti tavaraa. Mä annan sulla morfiinia nyt. Joo. Täällä on G17. Mä etän tähän yhden ruoan, niin... Joo. No niin, äkkiä sitä tuut pois siitä takapakkia, niin pääset suojaan. Tuo ikävä vakita. Nouse vaikka se iso mieluummin tai jotain, että sä näet se kunnolla, jos tulee joku, niin mä tongin tällään kama. Vittu säkin vähän säikähdit, saatana, kun se tuli. Vittu noppi pohjaa, fuck. Älä. 9 millisiä ammuksia vois ottaa pari. Järrykannu, painkillereitä, soodaa, vettä. Mulla on tollanen niinku, toi ei oo luu murtunut, vaan tollanen valkoinen niinku. Joo. Kaksi tollasta. Mä en tiedä mikä merkki se on. Onks sulla painkillereitä? Mun mielestä kyllä lähtee itseänsä ohi niinku ennen pitkään. Mä otan painkillereitä, kun tuo maassa oli. Otan nyt. Tuolla äijälläkin oli. Hieno palettiloikka. Mä otan tosta noin. No vittu, nousi nyt ylös. Nyt sitä vituttaa, nyt sitä vittu. Älä. Vittu. Sä saat... Pitäisikö mä, voisikohan meidän hyvä tässä kohtaa varmaan lopetella? Saatiin aika hyvä saldoputke. Mä en saanut sitä murhaa. Se varmaan kato, kun se oli... Mä en tiedä, onko se itsepuolustusta. Kumpi kerkes ampuu? Eko? Varmaan se. Mä en tiedä, kumpi ampuu eko. Montas murhaa sulla nyt on? 3 vielä vai? Kaks. Vitu hyvä, että me ollaan kaksiin täällä. Aha. Se on hyvä, vittu, mäkin heti kuulin, että vittu nyt joku kävelee tässä jossain. Mä piilotan ton ruumiin nyt. Joo. Tuntuu taas, että joku kävelee tuo pihalla. Se on komea purstilaukaus tästä päähän, jos joku tulee. Mun mielestä meidän pitää... Nyt lähdetään hakemaan vittu verta. Kantaaksikö se jättää ensi kertaa? Ei. Kyllä. Ei. Kyllä. Eihän kello ei sovi paljon. No en mä nyt sen takia. Mennään. Oota, älä nyt liiku mihinkään. Tuli punaista ketjua muutenkin. Tääkin voi kustaa melkein sen takia. Liiku nyt sen peremmällä. Niin. Mun mielestä meidän pitäis kyllä käydä hakemaan, pistää itsemme kuntoon ja sitten ehkä. Se voi olla viimeinen reissu kuule. Ja vittu kun tuo punainen ketju nyt tuli tohon noin. Ah. Mua ainakin häiritsee sen nyt enit. Ja tää grafiikkabugi vielä kaiken lisäksi. Niin, no en tiedä mitä mä nyt tähän. Mennään saatana. No, vauhdilla sitten. Mennään sinne ja...
Mä seuraan sua. Ja vittu kauheita piiloreittejä pitkin. No niin, mene. Juostaan kaiken. Joo. Mihin vittuun sä nyt lähit? Kierretään sitten niinku kaikki mahdollinen, että mennään niin piilossa kuin piilossa vaan pääsee. Tostakin oltais voitu juosta välistä, eikä mennä tällään kadulla. Tuo vittu, kun me ollaan näin näkyvillä, niin voi vittu huonosti käy. Kaikkien vitun talojen välissä vaan. Kukaan mä ihan sama juosta nyt vaan niin vitusti. Käydä pysähtelemään mihinkään. Sitten sellaiseen vitun varastoon vaan, mihin pääsis. Jep. Ja sit sinne rauhoittaa tilannetta ja... Onks se siinä teltoilla enää edes pitkä matka? Ei. Ei oo. Pääseks tosta läpi? Tonne pääsee. Höri. Sinne. Jep, mä tsekkaan, ei oo mitään. Joo, häkkiä läpi nyt vaan vittu. Noni, mä sieltä. Mene. Ootas, mun pitää vähän aikaa miettiä. Kummas tuolla? Ei kun siilot on tossa, eiks niin... Eiks tuo näissä putki, toi piippu? Suoraan ajassa. Eiks oo se? Mä en, mulla on vähän värit huonona. Eiku joo, tuolla. Nyt mä tiedän, missä me ollaan. Kaikissa piilossa vaan niin vitusti. Mua jännittää ihan perkeleesti. Snadisti kuumottaa. Tää on helmeä tää. Ihmisten metsästys. Mikä se oli se ihmisjahtielokuva? Mikä sen nimi oli englanniksi? Mikähän vittu se oli? Vittu kun ei yhtään muista. Ihmisjahti, mikähän se oli? Ei pysty muistamaan. Vittu näissä isoissa kaupungissa kyllä heittää freimit ihan perseellä. Etenkin nauhoituksen kanssa. Eli onks sä valmis ase kunnossa ja... Joo. Mun mielestä se oli tässä. Tuleeks perässä zombeja? Ei. Ei tuu, noni. No sä mä et ilmeisesti ensin. Joo. Täällä on vielä tää mun aku. Niinku jätiks mä tänne tän mun? En mä tänne oo jättäny. En muista yhtä. Täällä on aksu. AK-panoksia, ai että. Oiskohan siellä mulle mitään? Ruokaa ja juomaa jos saisit, ne olis ihan jees. Ja verta. Ruokaa vittu tarvii muuten ihan just. Mulla on yksi purkki enää. Eiku mulla on kans yksi purkki, saatana. Mehän saatiin siltä äijältä. Jep. Ei ruokaa tarvikka ihan heti vielä. Täällä on joku saatana reppu. Täällä on pepsiä. Täällä on tota noin... Ehkä sulle. Hei! M16 A4 ja M4 A1. Huhu, vittu mä säikähdin. Onks se keskimmäinen teltta? Tää mistä mä tulin ulos. Joo, mä tuun nyt sinne. Kattele sä vahtimeen vaikka tohon talon tai tohon siilon nurkille tai johonkin. Ei, mä menen tähän näin. Ollaan täällä teltassa silleen. Mä menen tähän seuraavaan isoon telttaan. No joo. Zombi tulee. Minne? Tänne telttojen välistä sellainen apina. Mä ei oo ainakaan vielä kai sarkennu muuhun. No, onks sä nyt isossa teltassa? Mä oon tässä. Joo. Se on ihan tossa teltan takana sit, että... Joo, mä hiippaan. Kato sä se eka laatikko. Joo. Tarviks sä verta, et? No, kyllä sitä on pakko aina ottaa mukaan. Niin, mukaan tietenkin, mutta... Tossa menee. Joo. Mä otin mukaan, mulla on 4 pussia nyttä. Pistä mulle heti yksi. Ootas, niin okei, mulla ei tässä hollilla ollenkaan. Verta. Noniin, scrolli toimis. Noin. Kohta tekee höpö.
Sitten voitais mennä vaikka tuohon tehtaan nurkalle lopettele siihen mihin jäätiin. Tai mistä aloitettiin silloin. Joo. Nyt vaan morfiinia ja... Et sä tarvi oikeastaan ku... Morfiini ja painkillerit on aika vitun tärkeitä. Mutta just bloodbagia, niin ei niitä kyllä hirveästi sille määränsä enempää tarvi. Mulla on 3 sivussa. Mun mielestä nyt on ihan ok. No 2 ehkä. No mä en ota 3, mä otan 1 sitten. No ota. Kun niitä kummikaan ei ihan koko ajan pääse täältä hakemaan. Ei niin.